Tässä mun vieressä on meidän huutokauppaprojekti. Tätä tehtiin tuossa erittäin tiiviisti 3 viikkoa ja kyllä on painettu pitkää päivää, tehty yöllä. Mut siinä se on vieressä valmiin. Mutta tullaan näyttämään teille hyvinkin lyhyessä ajassa, miten päästiin tästä melko loppuun ajetusta laiminlyödystä huutokauppa pommista, voisiko sanoa. Tähän lopputulokseen, mikä tässä mun vieressä seisoo. Ei muuta kuin laitetaan nauha pyörimään ja katsotaan, miten äijien kävi tässä hommassa. Miten tähän päästiin. Sinullahan on korkein tarjous. Huutokauppa päättiin. Siellähän meillä saattaa olla jotakin. Mä lähden tuommoisella kotiin. Mäkin voisin lähteä. Täällähän meillä on sitten tämä itse punainen Eelille 6. On se vähän ryttyä ja ruttua. Ja tuo aika crispin näköinen tuossa aveessa tuo rytty, mutta kattokaa tätä. Neliveto meillä. Miksi? Joo. On vähän crispin näköinen kyllä, mutta Tässä vähän Jonne heittää tuolla legendaa ja poriseen. Itse vähän syynällä tässä. Lähinnä Juusulle terveisiä, että tää on vähän, aina kun on vähän erikoisempi väri nelikko tuossa, niin mä en tiedä mikä tuo juttu. Vähän on, siis ei oo reikää missään, mutta tosi paljon tämmöstä ja tommosta. Mutta no plussat, varusteet ja kohoja näytti jäkkiseltään hyvältä. Mut sitten taas pinnat, niin saumakkara. Talvante kyyti ja koppa kiinni. Jos meinaat tekee se nelikko automaattista takaveton manuaali plus kaikki muut faceliftaukset, sun muut siihen 20 päivää aikaa tai mitä 19 päivää aikaa, niin kyllä se äkkiä saattaa hiki tulla välissä. Aletaan, vaihe kerrallaan.
nyt! Joo. Joo. Yllänkö mä? Joo, no. Kaikki vaihteet toimii.
Sehän meni netisti. Nyt on hieno.